Ja chatissa poppis37 kysyy, että kuinka varmoja nuo diagnoosit on tai minkä verran tulee vääriä diagnooseja. En tiedä. Mutta diagnostiikkaa varmasti kehitellään eteenpäin jatkuvasti. Ja siitä tulee tarkempia ja tarkempi. Toivottavasti. En tiedä. Tähän pitäisi jonkun ammattilaisen vastata. Mutta mä sanoisin sen, että, että, että jos tulee väärä diagnoosi, niin siellä on silti joka tapauksessa jotain selkeästi ongelmana siinä, että ei ole kykyä hoitaa niitä omia asioitaan. Niin se, mikä on ainakin sillään, noissa työkaluissa, että mitä ADHDs käytetään, mä en puhu nyt lääkkeistä, vaan mä puhun siis kaikenlaisista erilaisista metodiasioista, että että puretaan tehtäviä enemmän osiin, kirjoitetaan mahdollisimman paljon ylös asioita, mitä tahansa tällaisia, niin vaikka jollakin ei ole ADHD, että niistä on varmasti apua ihmiselle, jolla on ahdistusta, ihmiselle, jolla on kaksisuuntainen mieli ja häiriö, mitä tahansa. Myös ihmisillä, joilla on arjalaiset, täydelliset aivot tai mitä tahansa, niin varmasti heilläkin on siitä hyötyä. Et. Mun on hankala nähdä, mitä suoranaisesti siis haittaa mahdollisesti väärässä diagnoosissa sinällään oikeastaan on. Muuta kuin tietenkin, että tulee se lääkitys. Mutta siinä on se, että se amfetamiinijohdannaiset toimii vähän eri tavalla. Sit jos ei ole ADHD, niin sit sen yleensä kyllä sit huomataan siinä vaiheessa, että diagnoosi on ehkä ollut väärä, jos aiheuttaa, aiheuttaa sitten sellaisia vaikutuksia, mitä ei ole, että se aiheuttaa tai että mitä sen ei pitäisi aiheuttaa, mutta mä en ole tästä ihan varma, että et kuinka helposti tämä sitten siinä vaiheessa nähdään taas kerran pitäisi olla joku Lääkä... joku psykiatria... psykiatri, vastaamassa tähän tyyliseen kysymykseen, joka on erikoistunut ADHD, sä et pysty sanoa, että mitä helposti sä voit vaan katsoa. Tietenkin, jos se olisi niin, että se voisi katsoa ihan helposti, niin se ei kuitenkaan kauhean eettistä alkaa syöttelemaan ihmiselle piiriä ja katsoa, jos on ADHD vai ei. <tosio> tota, tai en tiedä, jos sen kertoluon tästä tekee, varmaan olisi, mutta en mä tiedä. Joo, se vähän hassua. Mikäs siinä? paljon tässä mitään muuta sanottavaa, eipä oikein, ei tule mieleen.